terve, se on Lakali tässä ja mulla on vähän erilainen paita. Mulla on, pyysin Penaa tuomaan mulle paidan. En tietystikään sanonut minkämoisen paidan, niin Pena toi oman paitansa mulle ja... No, mennään sillä mitä saadaan. Seuraava pelikin on semmonen, tää löytyy Steamista ilmaiseksi. Ja se on Jesus Christ RPG. Ja mä otan tän baby-version, siinä oli kolme millä sä pystyt pelaamaan sitä Jesus Christ RPG. Sit sä pystyt pelaamaan Baby Jesus Christ RPG. Ja sitten oli vielä joku varmaan sen kuolemaan liittyvä RPG. Gabriel, joo, kyllä, ne jotka osaa englantia tietää. Tai jotka on lukenut edes raamattua tietää, mitä tossa sanottiin. Sitten töttörö, Jeesus, ei Jeesus, kun enkeli puhuu. Ai, anteeksi tää, kun tää vähän värisee. Tää ei ihan kybällä toimi kympillä välttämättä, mutta no joo. Joo, ei tarvitse huolissaan olla töttörö, susta tulee raskaaks. Joo, sä oot nuori nainen, eli luultavasti Maria oli noin 13, joidenkin lähteitten mukaan tossa vaiheessa. Miettikääpä sitä. Pum! Vittu, että pelät! Se oli kertalaakista 9 kuukaudelle. Siinä ei kyllä kauan nokka tuhissu. Oh, hell no. Meppäs Maria keittiö. On yö. Mitä täällä? Yö? Eihän me nyt yöllä lähdetä mihinkään sintailee, säntäilee. Hei, oot sä ihan sekas? Sitä. Ei se keittiö veistata matkallensa. You're going adventure! Ota sen mukaan tavaraa. Se on kahdella kalalla pärjää. Joseph! I need to tell you something! Yeah, you do! Jaha, Joosepillekin. Ei se ihan noin mennyt. Joosepi meinas oikeesti niinku... Joo. Siihen totta puhutaan, niin Joosef meinas kaikessa hiljaisuudessa purkaa kihlauksen. Mutta sitten tulikin enkeli, joka töttöröö. Elikkä siis, jos ei ole vielä selvinnyt, mä oon kristitty. Ja tää on, jaha, mihinkäs perseeseen me ollaan menossa? No, varmaan nyt lähdetään verolle paron. Elikkä siis nää on aika tuttuja juttuja mulle, varsinkin kun itse tykkään tutkia raamattua jonkin verran. Ja oon menossa töihinkin ehkä seurakunnalle tulevaisuudessa. Jotenka ihan sekin on yksi syy, minkä takia mä pelaan tätä. Kirje, onks toi verolle paron kirje? Käydään hakemassa. Ja itse asiassa löysin tän pelin tänään, kun kävin Borgin luona. Mä laitan Borgin kanavan tonne descriptioniin. Sense of summon, dear chup, dear subject. Joo, Herodes, töttödö. Joo, no niin, lähetään matkalle. Kohti töttöröitä. Let's go on the walk. Jerusalem, Bethlehem, Nazaret, Egypti. Sä annoit kauheasti vaihtoehtoja. Okei, no me mennään Jerusalemiin. Verolle paana. Pa. Mitä? Miksi mä en voinut mennä tonne? Eiku Bethlehem, Jerusalem, idiootti. No niin, kiva. Jouduttiin 100 maksaa siitä, että päästään lehmän paskaan. Nyt voisko toi tärinä loppua? No niin, ja mihinkä, siihenkö mennään ja... Jeesus syntyi. No niin, ja sieltä tuli enkelit ylistämään ja... No niin, päästäänkö me... Joo, me päästään. Tää menee ihan niinku jouluevankelimiin mukaan. Oho, me päästinkin Ei nyt oikeesti, voi vitsi. Ei voi olla totta. Ihanko for fuck vitu sake. Nää on kyllä jo niinku sekaista porukkaa. Buy something. Battlehammer! Joo, bla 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 bla. Tää voisikin olla jo niinku ihan jostain muualta kuin raamatustakin noin jutut. Okei, me lähdetään eeppiselle sankarimatkalle kohti. Eka taistelu, Desert Dropper! No niin, fight. No niin, pelätpä sitä turpaan oikein kunnolla. Oho, 99 damage. Jaha.
No mehän levelaputtiin nopeasti siitä. Kehitetään niinku vanhat pierut Saharalla. Mehän ollaan vanhat pierut Saharalla. Oho! Bandit Thief ja Ropper. Okei, katsotaas. Ropperia. Sä pistät bandittiä ja sä pistät Thiefiä. No niin, eli kaksi veti. Anteeks, mitä? Se veti niinku oikein kunnolla dunkkuu. Mitä vittua? Kuinka mä nyt noin herätä henkiin? Tää nyt on reilua, hei. No, lähdetään sitä dunkkuun. No, ei se mitään. Mä pelaan, mun on pakko pelata nää ihan itte läpitte, koska nää on jo niin eeppisiä. Tää on ilmanen peli Steamissa, käykää kuule pelaamassa ihan itte. Mä pelaan jokaisesta näistä pienen pätkän joku toinen päivä, mutta nyt tänään mä keskityn Baby Jesusiin ja ihan ittekseni ja pelaan tän läpi. Mutta te saitte vähän alkukuvaa, mitä vitsiä tossa tulee tapahtumaan. Jotenka, nähdään tulevaisuudessa, kiva kun katsoitte ja... Supakka, jos tykkäsit, jos ette tykännyt, niin voi. Aina ei voi tykätä. Nähdään tulevaisuudessa. Moro.